No niin, rakkaat radion katselijat. Tällä kertaa ollaan tultu Sevillaan. Nyt ollaan täällä tämmöisessä maailmannäyttely paviljongissa. Tämä taitaa olla joku Espanjan oma paviljongi. Täytyy sanoa, että fasiliteetit on taas suurin piirtein kohdillaan. Lämpötila on semmonen joku, mitä hän nyt sanoisi, 40 astetta ja Eetukin on mukana. Jahas, rakkaat radion katselijat, nyt ollaan Sevillassa. Tuossa näkyy Sevillan katedraali, joka on maailman 3. suurin katolinen kirkko. Siellä käytiin joku aika sitten. Anu ja Eetu on tuolla jätskillä. Eetukin näkyy tuolla jossain. Jep, siellä ne on. Sitten käveltiin tonne torniin ylös. Siinä oli kaiken kaikkiaan 35 semmoista tasannetta, jota pitkin sinne mentiin. Portaat oli muutama vaan siellä lopussa. Tarina kertoo, että tuossa on ollut aikaisemmin minareetti. Ja minareetin kellon tai semmonen rukouksen esirukoilija, huutelija, mikäli ei onkaan, niin se ei ole jaksanut kävellä portaita, niin sen takia on tommoset tasanteet siellä, jota pitkin sitten se on aasilla ratsastanut tonne ylös. No niin, rakkaat radion kuuntelijat, katsokaa mitä täällä nyt tapahtuu. Tämä on jonkun sortin city-naturalismia, kun Eetu syöttää lintuja tommosilla leipäpaloilla. Täällä alkaa olemaan näitä lintuja noin 2 miljoonaa, että tämä alkaa käydä kohta niin aika jännittäväksi. Toivottavasti leivät kohta loppuu.